Haluaisin kysyä, mikä on ensimmäinen maali? Ensimmäinen maali? Niin. Se on näin maali, sitä vaan... Kun pääsee rajan puolelta toiselle puolelle, onko siellä ketään? Niin. Onko siellä pimeätä? Hyvä, niin onko valo vai ei? Niin. Maalihan se on sekin. Kakola ruunattu huolissaan siitä, kun ne pääsetään pois, että mihin ne menee, niin eikö jos on hyvä auttava käsi tietenkin, että joku johonkin voi ottaa kontaktiin, niin se on silloin hyvä. Ja se, että pitää olla stadilaisia tietenkin noissa gameissä, koska uskottavuus on jotenkin hyvä, koska stadissa on henki kumminkin vielä. No totta, sä puhut ihan asiaa tossa, että se, että hoidetaan ihminen, otetaan koppi siitä ihmisestä, joka sen vankilasta joutuu vapautuu, niin sehän on yhteiskunnan edullista ja ennen kaikkea se on inhimillistä. Ja stadilainen kunni tietysti ymmärtää stadilaisen kunnin päälle. Samaa kieltä puhutaan sinulla itselleen, että sinne pitää saada se luottamus. Ja mä luulen, että tämä on oikein uhko sillä tavalla, että ellei joku usko, niin silloin tippuu joku ränni päähän. Ja sitten ollaan siinä. Sitten on turha mennä valittamaan mitä, että pää on kipeä. Aspiriini ei auta enää siinä vaiheessa. Niin, kyllähän tämä on mennyt, tämä vankien elämä on mennyt aika kovaksi sillä tavoin, että liian usein nämä vangit, jotka vapautuu vankilasta, ne vapautuu tyhjän päälle. Ja sehän on iso epäkohta. Mutta sen takia sä oot olemassa, kun nyt rakennat niille vähän verkkoja, että lähdettäis tuonne kalaa tuohon, vaikka tuo Kosken reunalle. Niin, kyllä. Niin sekin vaikuttaa hyvältä, kun tietää niin, koko ajan, missä ne on. Se on just näin. Puhut ihan asiaa, että totta kai tekemistä tänne tarvii ne ihmiset. Ja ennen kaikkea sen inhimillisyyden ihmisarvon takaisin. Ehkä sitä on lyöty ja rytätty ihan yli kyllin. Ja virastot on kaikenlaisia virastoja, on syyttäjävirastoita, sun muita. On tuomittu ihminen moneen kertaan ja nyt kun annetaan takaisin ihmiselle se arvo. Ja mikä tietysti on tärkeää tietenkin, että Suomi olisi joskus maailmankartalla samalla tasolla, ettei tämä tarvitse olla aina kivikausi, että tämänkin voisi vähän kehittyä. Kyllä. Ja totta tämä asia, että miksi meidän pitää tulla jälkijunassa näissä kysymyksissä, mutta, myös tässä vankikysymyksissä. Niin, mutta yritetään muuttaa sen. Laita pittu kumpaakin päähän veturit, niin katsotaan miten se menee sitten. Äijä ei kiroilla. Niin. Mutta toinen asia. Toinen hyvä juttu, miksi tämä on tärkeää, että katso, kun me kaikki synnytään tää, me ollaan jonkun äidin lapsia jokainen. Mm. Ei vaan mene nallekarkit samalla tasan, joku syrjäytyy, joku ei. Mm. Ja mä haluan, että jeesaa niitä, jotka on syrjäyty, jotka on siellä, jo siellä huonommassa apessa. Ja tässä on hyvä pointti siihen, että kukaan niistä lapsista, kun syntyy, ei varmaan toivo. Että he pääsee vankilaan, ei ne on isoja, jee me päästään vangeiksi, tai meistä tulee murhamiehiä, tai meistä tulee et cetera, huumediilareita, mutta näin vaan tavoin syystä tai kolmannesta käy. Ja nyt joudut ottaa vastuu ja se on siinä. Niin. Otatko vastuun? Ota vastuun, ilo mieleen. Poikki! Koko Suomi voi kuulla sen. Sä enää puhut, saatana. Kun mä sanon, että otatko vastuun, ota vastuun ja saatana heti. Asia. Eikä mitään enää. Asia. Se loppuu niinku kesken. Asia.